Antanut edes. Sun pitää osua sit. Mitä vittu lännen nopeammin? Eastwood. Miten noin ei osu noin panokset? Se osu. Tää on vittu epätarkka. Oo. Se tulee joku umppi jätkä kohti. Niinku noin. Niin, siinähän se Paljon mahdollista. on. Siinä se oli just... Joo. Mäkö nokkasin? Kummassa. Se on Ai. Sä ammut yhden ja sitten lataat, sit sä ammut yhden ja sitten lataat. Oh my. Äijä, sä knokkasit 3 äijää. Vittu revolverilla. Eiks knokannut? Joo. Joo. Mikä luu? Oi sinun äijä. Kun ei näette sen Specteissä paremmin kuin minä tästä. Mitä vi? Ne kaikki 3 kuolee äsken. Jonkun skuodista taputaan.